Hyvät katselijat ja kuulijat, hieman Amerikan vaaleista. Clintonilla on 1-2% etumatka Trumpiin nähden. Ja tämä ero on ollut suurempi aiemmin, mutta Trump on kirinyt Clintonia kiinni ja ero mahtuu virhemarginaaliin. Että peliä alkaa olla melkoisen tasainen ja kumpikin, tai Clintonilla on etulyöntioikeus tässä tilanteessa, mutta kumpi tahansa voi tulla valituksi. Tällainen on Amerikan tilanne presidentinvaaleissa.